käytännössä niinku olla semmoinen niinku harjakas ja tota semmoinen pykälikäs. Että sinne tulee se muodon paine ja tämmöisen niinku vakuuttavuus. Niin tota, jos siellä niinku liian nopeasti niinku lyö lukkoon asioita, niin tota, sitten niistä tulee semmoisia alueita, mitä haluaa varjella. Ja ne estää sinua niinku tekemästä sinne semmoisen niinku, niinku perustellustikin niinku lujien ratkaisu. Ja se voi rikkoa tätä kaavaa sille, että se ihan niinku piirrät sinne. Niinku, se on vaan sun materiaali, se työväline, se työjuhta, niin se piirrät sinne raakasti, mitä sillä minnekin mennyt. Sitten tavallaan piirrät myös niinku ilmaan tällä tikulla. Katsot mallista, että onko se nui vai eikö se. Nyt sulla on niinku aavistuksena leuan kärki sukeutta, eli nenä. Tulee niinku tämmöinen turpa-ehellä nyt vastaan. Niin, niin tota, katsot mallista sen kulman, niin se on siinä ja siinä, että leuan kärki on jo liian pitkä. Joko pitää sitten nenää pidentää tai leukaa pidentää. Niin siivu tuosta veks. Ja sitten mietit, minne se uuteen paikkaan lähtee. Tuo ulonpiste tuolla, niin se on tietenkin keskilinjaa mukaan ja niin se on toisella puolella sama. Eli se on tuolla. Meillä on varma kohta siinä, että se turpa asettuu tähän väliin. Se ei sitä lähde leviämään enää tälle sivulle enemmän. Se on niinku puolikas grey, puolikas tuo sitruuna. Se on matala puolipallo. Vähän sivulle litistetty.